Hei ja tervetuloa Vantaan taidemuseo Artsin vastavuoroisuuksia näyttelyyn. Minä olen Kristiina Langinauer ja toimin täällä näyttelyamanuenssina ja tämän näyttelyn kuraattorina. Vastavuoroisuuksia näyttely pureutuu sellaisiin teemoihin kuten yhteiskunnan valtarakenteet ja valtasuhteet, erilaiset käytännöt ja rajoitukset. Ja se sai alkunsa oikeastaan silloin, kun poikkeusaika alkoi täällä Suomessa keväällä 2020. Ja silloin nousi tällaiset yhteiskunnan rakenteet ehkä vähän eri tavalla pinnalle kuin aikaisemmin. Tämä näyttely kysyy sellaisia kysymyksiä kuten, ketkä tekee päätöksiä ja miten ne vaikuttavat meidän elämään, kenestä me ollaan riippuvaisia, kuka pystyy tekemään itsenäisesti sellaisia päätöksiä, että mikä vaikuttaa heidän elämäänsä ja mitkä ovat normit ja arvot, jotka säätelevät yhteiskunnan rakenteita ja sääntöjä. Näyttelyn taiteilijat tarkastelevat näitä teemoja ja kysymyksiä ja aiheita hyvin eri tavoin, hyvin eri näkökulmista ja perspektiiveistä. Heillä on moninaiset taustat ja se mahdollistaa aika kriittisenkin luennan tästä tilanteesta. Mutta mennään katsomaan itse näyttelyä. Vastavuoroisuus ajatuksena ja ideana löytyy jo muinaisesta Babyloniasta. Vastavuoroisuus käsitteenä ja ajatuksena, vaikka se pyrkiikin yhdenvertaisuuteen, niin se on aina myös ontunut ja sitä on rikottu. Ihmisiä on kohdeltu hyvin epätasa-arvoisesti esimerkiksi sukupuolen tai varallisuuteen liittyvien kysymyksien takia. Näin tapahtuu myös tänä päivänä ja siihen vaikuttaa hyvin paljon erilaiset asenteet ja stereotypiat. Ja kun näistä asioista puhutaan, niin puhutaan yleensä normeista. Ja normit ovat tiedostamattomia, yleensä hyvin pitkän ajan kuluessa muodostuneita ennakko-oletuksia ja käsityksiä, jotka vaikuttavat siihen, miten me näemme toisia ihmisiä ja miten me ymmärrämme ympärillä olevaa todellisuutta. Ja normit tulevat näkyviin oikeastaan vasta silloin, kun joku ei sovi vallitsevaan olevaan normiin. Silloin se tulee erittäin näkyväksi. Monet meidän yhteiskunnan rakenteet perustuvat juuri normeihin, ja se on asia, joihin tämän näyttelyn taiteilijat ottavat teoksissaan kantaa. Tässä näyttelyssä taiteilijat käsittelee esimerkiksi sellaisia teemoja kuten työ tai terveydenhuolto, ja muutamat teokset luovat myös historiallista jatkumoa. Yksi niistä on tässä mun takana näkyvä Narrating War, I See So Much When I'm Dying, joka on Ali Akbar Mehtan ja Varja Lambon yhteistyö. Tämä teoskokonaisuus perustuu Mehtan valtavaan arkistoon, joka käsittää erilaisia konflikteja, kriisejä, miehityksiä, piirityksiä, sotia ihmiskunnan historiasta alkaen jopa 5000 vuotta sitten ja jatkuen tähän päivään asti. Tässä meillä on Anna-Leena Brückerin teoskokonaisuus, teosinstallaatio, jonka nimi on Temporary Center of Care from a Caretaker's Archive. Ja tämä on osa suurempaa kokonaisuutta, taiteellista tutkimustyötä, jota Brücker on tehnyt jo muutaman vuoden ajan. Ja tarkoitus on, että tämä jatkuu vielä ehkä hyvin kauankin. Tämä on ensimmäinen osa, joka siitä on lohkottu ja joka on nyt esillä yleisölle. Anna-Leena Brückär on Pohjois-Suomesta kotoisin oleva taiteilija, joka asuu Tukholmassa ja on valmistunut Konstfakin yliopistosta. Ja hän on jo useamman vuoden ajan tehnyt työtä mielenterveyden ja mielensairauksien parissa, käsitellyt niitä eri näkökulmista ja niiden hoitoa eri näkökulmista. Brückär on jo useamman vuoden ajan työskennellyt sellaisten kysymysten kanssa kuin mielenterveys ja mitä tarkoittaa mielen sairaudet ja se, että ihminen saa ikään kuin jonkinlaisen diagnoosin ja leiman näihin asioihin liittyen. Tässä projektissa hän on siihen lisännyt myös BDSM, ja hän tarkastelee
mielenterveyden ja mielensairauden ja BDSM tämmöisiä keskinäisiä tekijöitä ja risteyksiä. BDSM on yleistermi erinäisille seksuaalifetisseille, joihin liittyy esimerkiksi hallittua sidontaa tai alistamista. Ja hän tarkastelee näiden asioiden yhtymäkohtia ja hoidon eri aspekteja. Hän haluaa herättää kysymyksiä esimerkiksi siitä, kuka vastaanottaa hoitoa, kuka antaa hoitoa ja millä tavoin, kuka kertoo tarinaa, kuka on kertoja ja miten tarina kerrotaan. Mitä se tarkoittaa, että ihminen ei sovi terveydenhuollon normeihin ja mitä se tarkoittaa hoidon muodossa? Brykäri haluaa luoda tämmöisen turvallisen tunteen, kollektiivisen ymmärryksen ja yhteenkuuluvuuden tunteen asioille, jotka jäävät nykypäivän terveydenhuollosta helposti ulos. Tässä teoskokonaisuudessa on 3 vitriiniä ja video. Näissä vitriineissä Brykäri on laittanut esille erilaisia esineitä, ready-made-esineitä, mutta myös esineitä ja objekteja, jotka hän on itse tehnyt, esimerkiksi kipsivaloksia. Näistä löytyy paljon tekstiä, joka on Brykärille erittäin ominainen tapa työskennellä. Ja videossa hän käy keskustelua New Yorkissa asuvan Lola Jeanin kanssa näistä kysymyksistä. Lola Jean on seksuaalikasvattaja, mielenterveyden ammattilainen, kirjoittaja ja domina. Työ on yksi asia, joka on ollut erityisen paljon pinnalla viime aikoina, sillä monen työn kuva tai tapa tehdä työtä on muuttunut hyvin paljon. Työn kuva on muuttunut muutenkin viimeisen vuosikymmenen aikana paljon. Ja tänä päivänä varsinkin se, että monet eivät ole voineet tehdä työtään niin kuin aikaisemmin, ehkä työt ovat loppuneet kokonaan. Mitä se tarkoittaa, että ihminen ei enää täytäkään yhteiskunnan normia työtä tekevästä ja sillä tavalla tuottavasta ihmisestä? Mä seison Antti Eskelisen 3 teoksen äärellä. Nämä on 3 piirustusta, jotka kertoo työttömän, työnhakijan ja kuntouttavan työtoimintaan liittyvästä arjesta. Antti Eskelinen on vuonna 2015 Kuvataideakatemista valmistunut taiteilija. Ja hän on viime vuosina ollut mukana kuntouttavassa työtoiminnassa. Vuonna 2019 hän piti siitä avointa päiväkirjaa Facebookissa. Ja siellä hän keräsi näitä tarinoita, mitä siellä tapahtui näissä kurssituksissa ja muualla. Ja ne sai aika tahattomasti jopa aika humoristisia piirteitä. Ja byrokratian konkerot ja koukerot olivat hyvin absurdeja jopa. Tässä nähdään 3 omakuvaa ja taustalla on tekstiä näistä päiväkirjamerkinnöistä. Näiden teosten nimet, jotka on täällä otsikkona ylälaidassa, kaikki tulee sille, joka odottaa, jos hän työskentelee, kun odottaa. Työ ei ole sitä, mitä teet elääksesi, vaan sitä, mitä teet elämässäsi. En koskaan unelmoinut menestyksestä, tein töitä sen eteen. Olivat tämän kuntouttavan työtoiminnan kahvilan seinällä olevia sloganeja. Eskelinen on taiteilija, joka työskentelee nimenomaan piirtämällä ja maalaamalla. Tässä on lyijykynää ja tussia käytetty, mutta hän on tähän asti käyttänyt hyvin vähän itseään lähtökohtana. Nämä on tosiaan omakuvia, eli hyvin omakohtaisesti esitettyjä teoksia tästä aiheesta. Tässä mun takana meidän mustassa kuutiossa näkyy Matti Aikion Nukkehäkki Vol. 2-niminen videoteos. Tämän teoksen nimi viittaa Lapin maakuntamuseossa 1989 esillä olleeseen näyttelyyn nimeltä Nukkehäkki. Ja se käsitteli etnografista riistoa. Tänä päivänä ei puhuta niinkään etnografisesta riistosta, vaan enemmän kulttuurisesta omimisesta.
Matti Aikio on saamelainen taiteilija ja itsemääräämisoikeus ja kulttuurinen omiminen on kysymyksiä ja aiheita, joita hän on käsitellyt jo kauan. Tässä teoksessa nähdään Lapin nukkeja, jotka taiteilija löysi Kirpputorilta. Ne oli valmiiksi tällaiseen muoviin pakattu ja ne oikeastaan inspiroi tähän teokseen. Tämän teoksen kohdalla voi tarkastella aiheita kuten, miten tällaiset nuket, joita on myyty hyvin paljon erilaisina matkamuistoesineinä, ylipäätänsä kauppatavarana, miten ne ovat aika paljon stereotypisoineet saamelaisia. Ja niitä on tehnyt sekä saamelaisia että ei-saamelaisia, mikä tarkoittaa, että monesti niissä on sekoiteltu hyvin erilaista estetiikkaa, erilaisia materiaaleja. Toisaalta, kun nuket on näin muoviin käärittynä, niin voisi myös miettiä sellaisia asioita kuin, että saamelaisia on jo hyvin pitkään asetettu näytille, ikään kuin johonkin vitriiniin tai muualle. Tätä on tapahtunut jo hyvin kauan aikaa ja hyvin räikeästi ja röyhkeästi. Saamelaisia myös on tutkittu, heitä tutkitaan edelleen ja valokuvataan. Heidän kulttuuriaan ja heidän kulttuurin esineistöä ja muuta on myös kerätty hyvin paljon erilaisiin etnografisiin kokoelmiin. Samalla esimerkiksi Lapissa tämmöiseen matkailubisnekseen on liittynyt hyvin paljon saamelaisen kulttuurin eksotisointia, saman aikaan kun saamelaiset itse on jätetty ulos tästä kokonaan. Aikio on Tromsasta valmistunut kuvataiteen maisteri, ja tässä teoksessa on mukana myös toinen saamelainen taiteilija, Katariina Barruk, joka on muusikko ja joka laulaa omalla äidinkielellään uumajan saameksi. Uumajan saame on hyvin uhanalainen kieli, sitä puhuu tänä päivänä noin 20 ihmistä maailmassa.